paljon työttömiä asuu tällä alueella ja jonkun verran rikollisuutta ja levottomuuksia nimenomaan tässä samaisessa kylässä. Kyllähän täällä hienoja rakennuksiakin näkyy, eli on ihan hyvätuloisia, asuu myös tällä alueella. Mutta se, että ne tuloerot on aika huimat. Tämä on ainakin se ehkä levottomin rikollisin alue koko täällä Asoreella. Ja oikealla tuolla näkyy nyt näitä tupakan lehtien kuivaustelineitä. Katettuja suoralta auringonpaisteelta. Tässä kylässä perheet on suurikokoisia, minimissään 6 lasta. Ja se johtuu vähän siitä syystä, että täällä Asorilla saa sitten suurperheet, ja se on minimissään 6 lasta, niin huomattavasti enemmän tuota lapsilisää. Mutta sanon, että keskimäärin täällä perhekoot on 6-8 lasta, hyvin tavallisia. Menee vielä veroihin, joten palkkaa jää se noin 20
5%. Mä nyt osasin laskea aivan oikein, mutta tosiaan niin ei ne hyvätuloisia ole. Mutta valtio täällä tukee kalastajia. Tietenkin, jos on huono sää ja ei saa sitä juurikaan saalista, niin on mahdollista saada tukea valtiolta 50 € viikossa per perhe. Saarten ulkopuolellahan on myös hyvin syviä vesiä. 300 ja 800 metrin syvyyksiin. No siitä tonnikalasta. Tonnikala on kuitenkin se tämän saaren juttu ja tonnikalaa, miten sitä sitten pyydetään. Mitä tonnikalahan on erittäin nopea uija, jopa 77 km/h on tonnikalan vauhti. Tonnikalahan voi elää jopa 50-vuotiaaksi ja suurimmat